tässä on huomenna retkipäivä saareen, sunnuntaipäivän reissu. Tässä täytyy vähän tehdä risukeittimeen polttoainetta. Tässä on tämmönen kuiva koivuhalko, mistä saa mukavasti halkomaan kuivaa polttoainetta. Ei vittynyt risuja hakea tuolta saaresta, kun se on sen verran kosteita tavaraa, niin tällä lailla saa paljon helpommin mukavammin syttymään tuon risukeittiin. Tällä lailla vaan halki tuolla puukolla, kun ei kirvestä ole hankittuna, niin ensin sahasin poikki tuon halon tuosta ja sitten vähän pienemmäksi näin. Näin se menee. Jatkuu huoman retkeiden merkeissä. Katsotaan, otetaanko ykkösvaltaja mukaan vai...